No niin, ja tervehdys taas ja vähän pidempää videota sitten taas vaihteeksi, että tuossa vähän työt häiritti videoiden tekemistä ja oikeastaan semmoista kunnon videoaihettakaan tuossa ollut, tai aiheita sikäli on, mutta ei semmoista niin kuin just aikaa ja oikein niin kuin mahdollisuutta lähteä tarttua niihin. Mutta tosiaan kun tuossa tuli tuo yksi työhomma pakettiin ja nyt on vähän semmonen olo, että voisi hiukan rentoutua, niin voitaisiin mennä pienelle mettäretkelle. Siellä löytyy kaiken näköistä mielenkiintoista pientä nähtävää, että eiköhän pakata reppuja ja lähdetä. No niin, ollaan saavuttu ensimmäiselle etapille sitten, että jätin auton tuonne. Kävin kiertämään tuolta yhden kääntölenkin ympäri. Oli vähän jännät paikat, kun jonkun verran tuoretta lunta ja jää tuolla lumen alla, niin oli vähän hommaa päästä ja kääntää auto, mutta tosiaan tänne en nyt lähde edes ajamaan autoa. Tarvitsisi olla neliveto mukana, mutta tämän tien päässä, niin siellä on semmonen, voisi sanoa, että muistomerkki vanhasta tilasta, mikä siellä aikanaan oli. Että yksi rakennus on jäljellä tarkoituksella jätetty niin kuin, semmoiseksi, no voisi sanoa, että muistomerkiksi, mutta tää on jonkun verran, tai sanotaan, että kilometri ainakin tässä talsittavaa, että mä en nyt matkaa kuvaa, mutta nähdäänpä siellä perillä sitten. Aletaan olla täällä perillä sitten ja täällä tuo pinnan muodotkin alkaa olla aika jylhää, että tässä mielestäni näkyisi sitten jo rakennuksia, jos elettäisiin vanhaa aikaa tuon kalliolaen päällä tuossa. Ja tästä kun mennään pidemmälle, niin aukeisi varmaan enemmän rakennuksia ja tuolla edessä vasemmalla mielestäni peltopaikkaa ja tuo missä nuo puut on, niin siinäkin vanhaa peltopaikkaa. Ei paljon, mutta kumminkin mitä siihen maailman aikaa sitä on sitten tarvinnut olla. Tää on kaiken kaikkiaan todella jylhää. Tiedä välittyykö nyt tästä, mutta tuo kallioreuna nousee tuosta ylös ja sitten tuon takana on vielä vähän korkeampi paikka. En taida nyt yksinään talviolosuhteessa lähteä tuonne kiipeileen, kun on sen verran hazardia. Mutta no niin, tuolta alkaa näkymään tuo jäljellä oleva rakennus, niin mennään likemmäksi kattoo. Niin tästä välistä varmaan päästään ryömimään tänne likemmäksi. Aika paljon lunta täällä on kyllä edelleen. Se on kun täällä metsässä varjossa on, niin ei ole nämä vanhatkaan lumet juuri sulanut. Mutta täällähän tämä. Eli ainut jäljellä oleva rakennus näistä, mitä täällä tilalla aikana oli ja tarkoituksella ihan niin kuin säästetty vähän niin kuin museomaamerkiksi sitten. Ja tuo on vähän, tiedä mikä on joku läppä tuo ei käytössä, mutta ehkä se tarkoittaa sitä, että tämä ei ole siis mitenkään yksityisellä käytöllä tämä rakennus, että täällä on ihan ovet auki. Kurkataan. Täällä on tämmönen vanhan ajan kesämökkitunnelma. Mutta täältä löytyy sitten kuvia siitä vanhasta tilasta, niin voitaisiin vähän kurkata. Siinähän niitä kuvia sitten olisi. Että mitä täällä aikanaan sitten löytyi tältä rinteeltä. Että se on varmaan päärakennusta tai navettarakennusta tuossa. Ja tässähän sitten tuossa on tämä, missä nyt ollaan sisällä. Ja niin kuin kerroin, niin tuossa kallion päällä nyt oli ilmeisesti tämä päärakennus. Ja mikähän tuossa sitten joku
piharakennus kanssa ja tuolla löytyy edelleen lähdepaikka, missä on tuo kaivo ollut ja kellarin paikka ja tuolla on sitten varmaan navettoa ja riiheä ja mitä lie kaikkia täällä ollut, mutta tämä on hienoa, että täällä on niinku, oli niin huonot ollut, muistaakseni 80-luvulla nämä rakennukset, että oli sitten purettu pois, ettei aiheudu vaaratilannetta kenellekään, mutta tähän oli sitten pistetty vielä uusi pelti tähän rakennukseen, että säilyy sitten oikeastaan vaikka kuinka kauan vielä tässä omillansa. Mutta hieno mahdollisuus tämäkin niin kurkistaa tuohon menneeseen aikaan, että millaisissa olosuhteissa on asuttu. Ja tämähän on todella syrjässä niin ihan jo siihenkin maailman aikaan ollut, että kun ei mitään autojakaan varmaan ihan alussa ainakaan täällä ollut. En ihan tarkkaan muista minkä ikäinen tämä tila on, mutta 80-luvulla kumminkin purettiin jo pois. Että kyllähän se menee sitten 1800-luvun puolelle heittämällä. Mutta syrjäinen paikka, mutta tosi jylhää. Tästäkin kuvasta oikeastaan tulee vähän jo ilmi sitä, että kuinka jylhää tämä maasto on. Että tuollakin näkyy sitten kalliolinjaa. Hieno paikka ollut ja edelleenkin. Ja tässähän on ihan vanha ovikin sitten, vaikka ulkopuolelta näytti tuommoiselta joltain yksinkertaiselta, melko modernilta ovelta, niin siinä oli vaan laitettu joku kova levy tai vaneripintaan. Että tämmönen perinteinen nelipeilinen ovihan tässä sitten. Tosi hyvä kuntoinenkin, hieno kaunis ovi siinä. Ja hirrethän tässä rakennuksessa on tosi siistiä. Että tämä on tässä hyvällä paikkaa ja säilyy vielä hyvään aikaan. Paksu hyvä pelti siellä on ja auringolta suojassa. Että tämän kelpaa täällä kyllä viettää näitä hyvin ansaittuja eläkepäiviä tämän rakennuksen. Saadaanko me tuo ovi vielä? Nyt meni hakaan, juu. Kierretään vähän ympäri vielä sitten. Tuolla jossain oli se kellari, että ei haluta sinne pudota. Ihan linnunpesä. Vanhat tikaukset siinä ja lunta on kyllä reippaasti. Tänne päästään varmaan tänne taakse. Tämä on tosi söpö rakennus kyllä. Tämä on niinku haaveilen, että olisi tämmönen se hirsisaunakin itsellä. Just tämän kokoinen. Tää on ihan täydellisen kokoinen ja muotoinen ja kaikkea. Tosi nätti. Tästä voitaisiin vielä vähän visioida sitä vanhaa tilaa, eli tästä kun kaaretaan tuonne oikealle, niin tuolla edessä tuo kallion päällä oli tosiaan se päärakennus ja sitten siinä tuossa missä on vähän noista pusikkoa kallion alarinteessä, niin siinä kohin oli se pienempi rakennus. Ja sitten tässä oli jotain navettoa ja aittaa sitten tien tällä oikealla puolella, että kauniisti tähän voin kyllä visioida tämän vanhan maatilan ja se elämä, mitä tässä aikanaan täällä korven keskellä sitten on eletty. Ihan siis todella mahtava paikka niin kuin tänäkin päivänä, jos pystyisi olemaan omavarainen, niin kuin sanotaan, että 90%, niin täällä olisi tosi hieno edellä kyllä, ei käy kieltäminen. Tuolla käynyt näissä maastossa eräilemässä muutenkin niin kuin katselemassa mitä luonto tarjoaa. Tää on tosi kiva ja rauhallinen paikka. Vähän tänne täytyy aina autollakin ajella, jos tänne haluaa tulla, mutta ei se nyt siitä poista mitään. Näin etelässä Suomea kun ollaan, niin on hienoa, että löytyy tämmöisiä paikkoja. Mutta me voitaisiin nyt sitten lähteä eteneen seuraavaa etappia varten, eli mennään katsomaan mitä löytyy. Ja tässähän kävi nyt sitten näin, että en päässyt ajamaan sinne toiseen kohteeseen, mihin piti mennä, ja sitten vielä huomasin siinä kohtaa, että mulla oli niin kaikki evästarvikkeet, paitsi toi kahvi jäi. Mä ajattelin, että mä voin edes kahvia keittää siellä reissun päällä, niin mä ajattelin, että mä tuun sitten kotiin keittämään kahvit. Ja ihan tämmönen aurinkoinen päivä tässä, vähän tuulee kyllä, mutta pistetään pienet tulet tohon ja nautiskellaan kahvit tässä.
Katsotaan tosta, jos sais tuohon seuraavaan jaksoon vähän sitten remppaa. Mutta se jää nyt sitten nähtäväksi. Tuolla on pari semmoista hommaa, mitä on tarkoitus aloitella, mutta vähän katsoa, että tuleeko sopiva väli ja saa materiaalit tontille, niin lähtee sitten naputtelemaan. Mutta katsotaan ja ollaanpa kuulolla. Että kiitos ja nähdään.